Napoleonin Premium-hiiligrilli on täydellinen valinta kaikille hiiligrillin ystäville. Voit grillata tai savustaa suosikkiruokiasi käyttämällä puulastuja ja paloja. Optimaalinen lämpötilan hallinta Vortex-järjestelmän ansiosta lämpötila säätyy tehokkaasti ja kuuman ilman jakautuminen grillissä paranee, mikä mahdollistaa nopeamman ja paremman grillaamisen ja savustamisen. Säädettävät ylä- ja alaventtiilit helpottavat ilmanvirtauksen ja lämpötilan tarkkaa hallintaa. Sisään rakennetun lämpömittarin avulla voit helposti seurata täydellistä lämpötilaa ja saavuttaa oikeat grillaus- ja savustuslämpötilat ruoillesi. Helppo huoltaa, ruostumattomasta teräksestä valmistetut grilliritilät kuumenevat nopeasti ja vaativat vain vähän ylläpitoa. Nämä saranoidut ritilät tekevät hiilien, brikettien, puulastujen ja palojen lisäämisestä vaivatonta. Ergonominen muotoilu, parannetun ja tukevan jalkarakenteen ansiosta voit grillata mukavalla korkeudella ilman jatkuvaa kumartelua ja luottaa siihen, että grilli pysyy vakaasti paikoillaan. Lisäksi grillin kahvaan integroidut varustekoukut varmistavat, että keittiövälineet ovat aina käden ulottuvilla grillaamisen aikana. Napoleonin Premium hiiligrilli on saatavana 3 koossa 37 cm, 47 cm ja 57 cm.